Kummallinen letko täällä on Samsungin leipäkartaleffa festareilla, niin se on Nimmari Jono. Onneksi olkoon reissumies Rail Jamin voitosta. Mikä tunnelma? Kiitos Ilmo. Hyvä on fiilis jälleen kerran olla tässä saman haastattelun edessä. Mites tänään setup toimi täällä? Me ollaan seistaan lumella. Totta. Hyvin toimi. Todella hyvin. Hyvät reilit, liukkaat reilit, riittävästi lunta, mutta vähän oli jäässä tuo vauhdinotto. Se oli ehkä ainut miinus siinä. Ei meinannut kantti pitää laudassa. Se oli just se 2 metriä ennen reiliä, kun laittoi kantin kiinni ja lähti johonkin suuntaan häkkyröimään. Niin se oli ainut kohta, missä tunti sen laudan alla, mutta muuten se oli vähän sellaista, että mitä hittoa tässä nyt tapahtuu. Niin, no ihan hyvinhän se meni kuitenkin. No voi sanoa näin. Ihan riittävän hyvin. Mikä oli jätkän avaimet tänään voittoon? Varmaan sellainen perusvarma suorittaminen. En tehnyt omasta mielestä mitään erityisen pahoja juttuja, mä keskityin siihen, että vedän ne reilit loppuun asti sillä jutulla, minkä haluan tehdäkin. Sellainen perustyyli ja varmuus, sanotaan näin. Kalle Tarkiainen Spinemäkistä olet. Sama mies. Mikäs tää homman nimi on? Me tultiin siihen tulokseen, että meidän oli tehtävä uusi lehti, koska vanha lähti vähän niin kuin väärille teille ja ehkä meidän alta pois, joten laitettiin viisaat päät yhteen ja tehtiin lehti. Mikä on Spinen tää selkäranka? Vahvat tunteet ja intohimo kaikkeen, mitä me tehdään. Tarinat ja sen sellaista. Kyllä. Ehdottomasti yritetään semmoista vähän tarinapitoisempaa pitää, että jätetään se fanituskulttuuri ja muut ehkä muiden tehtäväksi ja keskitytään itse siihen, mikä samanhenkisiä ihmisiä kiinnostaa enemmän. Kaikkea hyvää ja onnea teille. Kiitos paljon. Lehden saa 5 eurolla.